Samu Mäntyniin. Ja Nastolan ilmailukerhon kentällä olen. Viimeinen Suomen Cupin kilpailu. Tässä se ratkeaa, että kuka voittaa. Tietenkin tässä on mukava kilpailu muutenkin, mutta tämmöinen lisää merkitys on kisalla. Oh. Käydään nyt läpi näitä päivän asioita, keskustellaan se, että miten toimitaan ja mitä tähän hommaan kuuluu. Meillähän on nyt onneksi kaksi uuttakin aloittajaa mukana, niin muistetaan suomentaa sitten ja kysykää heti, jos tulee jotakin, mitä ette ymmärrä, niin saadaan asiat selvä. Toi niin hyvä toi alo. 10 seconds to start of the working time. 5, 4, 3, 2, 1. 2 minutes. Ten seconds to start the working time. 5, 4, 3, 2, 1. Joo. Siellä. 3 minutes. Siihen on tarvitse tulla hinaamaan. Jännitystä. Ainakin hinaamaan. Alle 4 tonnia, kun tää on laajentunut. Yhden katsomassa maailmankaappia. Tulee yli 4 tonnia. Thank you.
18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,